siis hyväksi. Alku sysäys tälle tapahtumalle oli, kun viime kesänä kuulimme livenä tätä kokoonpanoa, joka tosin oli paljon suppeampi silloin. Ja tykkäsimme niin paljon, että ajattelimme tämän sopivan meille mitä parhaimmin. Ja kiitos rakkaan vaimoni Jaanan, joka pani tuumasta toimeen ja hoiti yhteydenpidon pääsikuntaan päin. Niin, että tästä perjantai-illan vierailussa tuli tosi. Ajankohtana tämä oli mitä parhain, kun oli tuo pyhäpäivä eilen, kerkesi tehdä rauhassa pieniä puhdetöitä, niin kuin nyt esiintymislava. Ja nyt piisaa puhuminen, nyt on musiikin vuoro. Toivotan teille hauskaa iltaa. Hyvät naiset ja herrat, täällä tänään Pohjanmaan sotilassoittokunnan kombo, johtajana Jussi Lepistö, toisteineen ja Vaasan rokkikoulunlaisilla vahvistettuna. Antaa palaa!